Moikka! Tässä on mun Shetlandin lammaskoira Seppo. Hän on 2-vuotias ja väriltänsä soopeli. Tässä videossa mä esittelen Sepon tavanomaista arkea aina ruokailusta lenkitykseen ja matkustamiseen. Kerron myös, mitkä asiat meillä arjessa sujuu hyvin ja mitkä jutut on haasteellisempia. Jos siis oot miettinyt, miltä arki oman koiran kanssa näyttäisi, niin tää video on just sulle. Meidän aamu alkaa aina sillä, että käydään Sepon kanssa lenkillä. Lenkin pituus riippuu siitä, millainen päivä mulla itselläni on. Tarvittaessa Seppo pärjää pikaisemmallakin lenkityksellä, mutta tyypillisesti tykkään antaa sille kunnolla aikaa haistella, merkkailla ja nauttia ulkoilmasta. Lenkit Sepon kanssa on muuten aika rentoja, mutta toiset koirat vetää sitä kovasti puoleensa. Se alkaa esimerkiksi vetämään tai pysähtyy ja menee maahan makaamaan, jos näkee lajitovereita. Ohitustilanteet on siis meillä suht haastavia. Lenkeillä käytän yleensä valjaita, koska Seppo alkaa helposti kakomaan, jos panta ottaa vähänkään kaulaa vasten. En sinänsä suosittele valjaita tai kaulapantaa kumpaakaan enemmän kuin toista. Niillä on molemmilla omia hyviä puolia ja mun mielestä kokeilu on paras tapa selvittää omalle koiralle parempi vaihtoehto. Tällä kertaa me mentiin tällainen metikössä kulkeva järvenrantareitti. Seppo pääsi hetkeksi juoksentelemaan ja purkamaan energiaansa, kun ranta oli autio. Välikommenttina muuten se, että tämähän ei ole mikään yleinen uimaranta, sillä niille ei koiria saa viedä. Aamulenkin jälkeen mä aina laitan Sepolle raikasta vettä tarjolle. Lisäksi se saa aamuruokansa samalla. Ruokin 2 kertaa päivässä, aamuin ja illoin. Meillä on ollut pitkään käytössä Royal Caninin nappula, jos on kalaa. Nyt Seppo kuitenkin saa tällaista sekoitusta, koska ollaan vaihtamassa närästysoireiden takia Purenaturalin lammasnappulaan, joka on myös viljaton. Eli sen pitäisi sopia hyvin herkkävatsasille. Normaalisti lisäisin tuonne joukkoon laktoositonta raijuustoa tai jauhelihaa, mutta nyt molemmat sattuu olemaan loppu. Arkeen kuuluu olennaisena osana tietysti myös kynsien leikkuu. Tää on meillä aika helppoa, eli mä vaan pyydän Sepolta tassun käteen ja napsuttelen sitten ylimääräiset pois. Ja tätä on paljon meillä harjoiteltu ja se on kyllä ehdottomasti kannattanut. Me matkustetaan Sepon kanssa paljon julkisilla kulkuneuvoilla. Tässä ollaan kaukojunassa. Siellä lemmikin kanssa saa matkustaa vain lemmikkivaunussa. Koiran paikka on tuolloin omistajan sylissä, jalkojen välissä penkin alla, tai sitten voi tietysti varata oman penkin koiralle, mikä on hyvä ratkaisu erityisesti silloin, jos koira on isokokoinen. Tässä meillä on tämmönen näppärä pöytäpaikka. Matkustaessa pitkiä matkoja on tärkeää huomioida, että koiralla on saatavilla raikasta vettä. Mä kannan aina mukana tuollaista taitettavaa kuppia, johon lisää vettä omasta juomapullosta. Koiran kanssa ei saa mennä ravintolavaunuun, eli nälkään kannattaa varautua omilla eväillä. VR-matkaläpistä voi myös tilata ruokaa omalle paikalle. Joissakin junissa on kärryjä, joista henkilökunta myy juomaa ja ruokaa. Tällä kertaa nappasin sellaisesta kahvin ja muffinssin. Junailun jälkeen jatkettiin tässä matkaa kampista kohti mun porukoitten kotia. Mä pidän enemmän kaukojunilla matkustamisesta kuin pitkien matkojen taittamisesta bussilla. Bussilla kulkiessa on nimittäin vähän vähemmän vaikutusvaltaa omaan tilaan ja istumapaikkaan. Joihinkin busseihin ei saa ottaa lemmikkiä ollenkaan, eli kannattaa aina tarkistaa vaikkapa matkahuollon sivuilta reittikohtainen lemmikkilinjaus, jos matkustat vieraalla yhteydellä. Tässä ollaan nyt sitten päästy kohteeseen. Tää piha on todennäköisesti ihan Sepon suosikkipaikka. Leikkikaverina on mun vanhempien oma kollie. Tykkään siitä, että Sepolla on mun porukoiden luona mahdollisuus juosta vapaana niin paljon kuin lystää. Me kun asutaan kaupungissa kerrostalossa, niin täytyy sitten usein hyödyntää koirapuistoja, että pääsee kirmailemaan kunnolla. Seppo tulee älyttömän hyvin toimeen kaikkien koirien kanssa ja sen takia koirapuistokin on ihan hyvä vaihtoehto. Koirapuistoissa on kuitenkin hyvä olla valppaana ja katsoa, miten koirat tulee toimeen. Näillä videoilla esiintyy muutama tuttu koirakaveri, joiden kanssa leikit menee aina poikkeuksetta hyvin. Realiteetti on tietysti se, että välillä ihmiset tuo koirapuistoon koiria, jotka ei oikeasti syystä tai toisesta sinne kuuluisi. Onneksi huonot kokemukset on meillä laskettavissa ihan yhden käden sormilla. Tässä oikeastaan alkaakin jo olemaan kaikki tähdellisimmät jutut meidän arjesta.
Näiden tavallisten asioiden lisäksi tykkään altistaa Seppoa erilaisille epätavanomaisemmille tilanteille, jotta se tottuisi kaikkeen eikä alkaisi pelkäämään uusia asioita. Ollaan ajan saatossa yövytty esimerkiksi hotelleissa, käyty ravintoloissa ja terasseilla sekä ulkoilmatapahtumissa. Jos sua kiinnostaa kuulla lisää esimerkiksi koiran omistamiseen, kouluttamiseen tai johonkin muuhun teemaan liittyen, niin jätä ihmeessä kommentteihin vinkkiä siitä, minkälaisia videoita sä toivoisit jatkossa. Moikka ja kiitos kun katsoit videon!